mun moi tänään on maanantai. Ja mulla alkaa tänään koulu 18. Ja mulla on torstain synttärit. Mut joo, nähdään kohta. Mä tulin vessaan ja joo, mä pesen hampaat ja käyn vessassa. Näin sit. Joo, eli mä kävin äsken vessassa. Ja nyt pesen kädet. Joo, ja nyt mä pesen siis hampaat. Mä en oo pitkään aikaa tehnyt mitään videoita, koska ei oo ollut oikein mitään aikaa ja näin mulla on kotisynttärikin, niin ei oo jätetty mieleen kuvata. Ja sit kun on alkanut kouluun, niin on ollut tosi paljon kaikkea ja harrat on niin tanssi on alkanut, kun se on joo, mä pesen tossa siis hampaa. Ja joo, niin siis sori tosta. Mä joudun nyt äänittää tän sen takia, jos mun äiti puhuu tuolla taustalla jotain, joten joo, mä laittaa joten joo. Nyt vaihdetaan mun vaatteet ja joo, kello on 7:29. Joten joo, mun pitäisi vielä syödä, vaihtaa vaatteet ja meikata. Ja laittaa hiukset. Nähdään sitten. Tehtiin siis äsken mulle koulukampaus tälletti ja nyt mä vaihdan vaatteet. Vaihdan vaatteet, eli tällaiset vaatteet. Kello on jo niinku 3:09 ja mä näen mun kaverin kaaristeyksessä 5 yli. Mulla on tänään äikkää yhteiskuntaoppi ja uskontoa liikaa matikkaa ja valinnan 4:1 ja joo, mä nyt syön tällaista tuorepuuroa. Mä nyt syön vielä vähän, mutta kello on jo siis sen verran, että mun kannattaa ruveta meikkaa, jos mä tänään meikkaan kouluun. Ja koska mun täytyy saada vähän, niin. Siis tämä on loppumassa mulle ja mun pitäisi ostaa tän lisää, mutta mä nyt käytän tän sit loppuun. Mä nyt laitan tätä tänään, tätä puuteria. Sitten mä käytän näitä. Oho, mä laitan ehkä vähän ripsaria. Sitten tätä ja nämä. Joten joo. Meikkasin äsken, mä oikeasti laitoin vähän liian paljon ripsaria, koska mä en siis yleensä laita ripsaria kouluun, mutta sitten välillä, niin mä ehkä rupean ottaa tätä vähän poiskin. Mut siis, mä tajusin äsken, että kello on 5:03 ja mä en ole löytänyt mun takkia, koska tuolla on 6 astetta lämmintä. Joo. Ja oikeesti nyt mä lähden etsimään lääkkeä, vaan eka ite laittaa silmälasit. Noin valot pois. Mun pitää käydä hakemaan enkun kirja, joten nähdään sit. Äiti oli käynyt tuolla mun takia tänne. Ja nyt mä käyn hakemaan enkun kirjan. Ja joo, eli tän Canvit Me. Meille tuli tänä vuonna Canvit Me-kirjat. Ja mä oon siis nelosella. Eli mä oon vihreä, niin tossa on mukkari. Mulla on tänään äikkä. Anteeksi oikeesti tosta, mä söin just niin toi tuli. Uskontoa, liikaa, matikkaa ja valinnasta meillä tänään englantia. Joten joo. Mutta tänään on liikaa. Ja mä laitan tonne. Sitten tonne myös menee mun puhelin. Mut se ei mene sinne vielä. Sitten laitetaan tää kiinni. Tää on hankala laittaa yhdellä kädellä kuvaa. Tää on tosi hankala kuvata, kun mä kuvaan siis puhelimella. Mun asu ja mun hiukset. Joo, tällainen letti. No sit tällaiset housut, joilla on niinku tällaista. Joo, mulla on tänään liikaa, niin ne housut on ihan kivat siihen. Sit mulla on täällä on tällainen sinäänteepaita.
missä on tällaiset jutut. Ja nyt mä katsoin, kun mä kuvasin ja otin tuon ripsaria pois. Niin mulla ei tuon ripsaria. Niin nyt pitää mennä ottaa tää vähän pois. Joten nähdään siitä. Mulla on 7.59, niin mä tajusin, että mulla vielä tulee ranteita. Niin mun täytyy lähteä niinku 4 minuutin päästä. Koska mä menen sen risteykseen, niin sit mä näen mun kaverin siinä. Ja minä siis ajetaan mun kaverilla koululla. Mulla on 500 metriä kouluun. Mulla on siellä risteyksen varmaan 100 metriä. Sitten mulla on enää 300 metriä kouluun. Ei enää hirveän pitkä matka. Ei edes pitkä matka. Joo, nyt mä syön tän lopun. Oli kyllä hyvää. Mä laitan tätä. Tätä mä muun muassa huulirasvaa, niin mä ehkä tänään laitan tätä. Kyllä koulurepuskin huulirasvaa. Joo. Tänään mä olen niin mulla ei pitäisi olla tänään hirveästi mitään. Mut jos mä oon kaverinkaan, niin eikö se joo? Niin. Tai jos mä oon selkunkaan tai jotain tällaista. Mut joo, nyt otetaan valmistautua jo kouluun silleen, että mun pitää lähteä silleen, että mä oon 5 risteyksessä. Niin mun kestää siellä risteykseen niinku varmaan 30 sekkaa. Mä perään silleen, että mä vähän kuvaan teille silleen niinku, että mä en katso puhelinta tai en mitään tällaista niistä. Joo. Joo, eli mä nyt rupean jo vähän kattoo. Olen sukkunut. Tehtiin mun kaverin kanssa tällainen. Sellaisella tarvikkeella. Ja tää on mun vanha. Mä oon tehty siis itse. Tää on uusi. Nähdään kohta. Nyt kouluun. Tää eka kengät. Mä nyt siis lähden kouluun. Aha, mun pyörä on tässä tiskellä. Täällä on oikeasti kylmä. Tai niin. Apua. Onks tää litimärätä? Täältä vaan varmaan valuu tätä vettä koko matkana. Että... Yes. Nyt lähdetään. Nyt mä lähdin. Siis oikeesti mun kastuu pää, kun mä pyöräilen. Joo. Nähdään koulun jälkeen. Lasken koulusta ja joo. Kivaa ja kello on 14.10. Päästiin 10 minaa sitten. Ja joo. Joten nähdään kohta. Mä söin ja sitten mä söin vielä jäätelöä ja sitten mä katsoin puhelinta. Mä otin kliimalasit pois. Joo ja nyt mä teen läksyt. Mulla on ihan näin mun koulureppu, koska täällä on niin kuin, täällä on takki, koska aamulla oli kylmä ja tuolla oli ilma oli liikatunut sortsia. Sitten täällä on tää, paita, kalmilla päällä ja niin tää oli ihan täynnä, mutta meillä ei tullut oikeasti ihan hirveästi mitään, vaan meillä tuli pelkästään matikasta ja formista lukuläksy. Mä voin näyttää, mikä lukuläksy meille tuli. Tällainen, että tää pitää lukea, niin tämä. Ja sitten matkasta. Joo, mulla ja mun kaverille, kun me oltiin Erkalla, niin siis me tehtiin silleen, että sen takia mä en oikeastaan tehnyt mitään melkein näitä tehtäviä täältä. Täältä on katsotut, koska mä tein millimittaria ja sitten mä tehtiin mun kaverin kanssa yhdessä tuollaista päättele kukken hinnat täydennä. Saatiin jonkun verran tehtyä, mutta oikeasti tää oli hankala. Niin oikeasti, mulla varmaan kesti vuosi tehdä toi. Niin,
joo. Ja toi vitos kotimökki tuli läksyksi. Ja meidän aihe oli yhteenlaskua alkaen ja useita siirtoja. Niin joo, mä teen läksyt ja sit mä en tiedä mitä mä teen, että joo, nyt mä vaan teen läksyt ja mä käytän siis apua oikeesti. Mä käytän tätä kynää koulussa. Me saadaan käyttää näitä kumitettavia lyhyitä kyniä, mitä on esim. Pinkkejä ja kaikki eri värisiä, niin mä saadaan käyttää näitä, niin mä käytän tätä. Onks tää nyt joku panda vai mikä tää on? Mut joo, mä teen nyt nää tehtävät. Mä sain tehtyä nyt ton ekan tehtävän ja kello on siis tällä hetkellä 14.55, eli mä oon päässyt 55 minuuttia sitten koulusta. Ja joo, mä laitan nopean mulle nää käsikorut ja nyt mä teen tän kakkostehtävän. Mä sain nyt tehtyä ton kakkostehtävän ja nyt kello on 5. Tää oli siis sanallinen, niin tää oli semi-oikeasti helppo, tai aika helppo. Ja joo. Mä nyt tänään yritän oikeesti kuvata aika paljon, koska mä en oo kuvannut oikeesti mitään maideita enkä mitään videoita aikaan. Koska ei oo ollut vaan aikaa ja ei oo jaksanut, mut oikeesti kiitos. Kiitos 142 tilaajaa. Mä katsoin ainakin eilen illalla, että oli tullut 142, joten kiitos. Oikeesti, koska mä en ajatellut, että mä olisin saanut niin noin paljon. Ja niin kuin nyt. Mutta joo. Nyt mä vaan luen ton lukuläksyn tästä foorumista, eli yhteiskuntaopista. Niin mä nyt luen tän ykköskappaleen, joten nähdään sit. Mä sain nyt luettua tän lukuläksyn. Tää oli tällainen lukuläksy ja joo. Ja nyt mä laitan tän mun koulun. Mulla on siis tällainen. Niin täällä on siis kalenteri, mutta mulla on tossa kalenteri. Mä nyt siis laitan tän mun kouluripuun. Nyt mä varmaan katon puhelinta ja teen jotain ja sit mä ehkä menen pyytää mun kaveria trampalle tai jotain muuta. Mut joo, nähdään kohta. Kaveri ei voinut olla, niin mä avasin mun ledin. Tää on maitotonta suklaajäätelöä, koska mä en saa sinne maitoa. No, tää on hyvä. Ja nyt mä laitan mun puhelinta ja syön tätä. Joten nähdään sit. Hyvää jäätelöä. Mä siis söin äsken. Ja mä en just tiedä mitä mä teen, mutta on nyt ainakin hetken sisällä. Ja söin äsken ruuan, lisää tortilla ja sitten mä söin jäätelön taas. Kello on jo 16.50, koska kello on jo 7. Varmaan siis ihan kohta. Siis mun mielestä on ollut silleen tosi kiva kuvata tänään, koska on niinku ollut vaan jotenkin aikaa. Ja ei oo ollut mitään niistä, on ollut ehkä vähän kivempi kuvata. Kun aina kun mä oon niinku kuvannut maideita, niin mulla on ollut varmaan siinä päivänä aina kaikkea, niin kuin mulla yleensä onkin. Niin sitten joo, niin mä niinku oon kerinyt kuvailee tai niin nyt tuli tänään sopiva päivä. Et ei vähän niinku mitään, mutta niinku koulukin on jo alkanut. Mulla on ollut paljon ratsastustunteja nyt tästä, ei paljon, mutta sillä ratsastustunteja on ollut, koska joka viikko on 2 tai kerran. Ja mä oon mennyt Airalla yhdellä sellaisella söpöllä hepalla. Ja siinä mä oon mennyt ja niin mä ehkä rupean jotain venyttelyjuttuja tekemään tai jotain sellaista. Ja mulla siis tulee kohta synttärit. Eli mulla on tosta, mä oon varmaan saanut tämänkin 100 kertaa, koska mä en oikeesti tiedä. Tai jos varmaan 100 kertaa tänään, mutta
kuitenkin mulla on siis torstain synttärit. Ja joo, nyt varmaan laitan hiukset kiinni. Joo. Sitten joo, mä oon toivonut vähän kaikkea. Mä en kyllä kerro näitä tällä videolla. Sitten mä voin tehdä esim. Synttärilahja esittelyvideon tai jonkun tällaisen. Mä en yhtään tiedä jaksanko mä tai mitä. Mutta joo, mulla on huomenna heti 10 aamu. Joo, ja sit mulla loppuu 2. Mutta 4 tunnin päivä, niin se ei oo niin paha. Joo, se on varmaan me ainakin 4 tunnin päivä. Ei vaan torstaina mulla on 4 tunnin päivä. Joo, eli mulla on 2 4 tunnin päivää. Mä käytän tällaista, kun mulla on sellainen puhelinjuttu, niin näitä saa siihen kiinni. Tällaisia erilaisia. Niin joo, niin toituisin pakkaukset. Siis tällainen söpö. Ja sitten tuli tää huulituote. Ja esim. Nää Juice Pumpit, niin nämä menee tohon. Ja mä en oo varma, että meneekö tällaiset suorat. Kyllä ne menee, mutta mä en oo varma, että pysyykö noin. Esim. Mä uskon, että tää voi esim. Tippua siitä. Mut joo. Mä nyt ajattelin, että mä laittaisin vähän musiikkia korville ja tekisin jotain kivaa. Sitten mä ehkä käyn kattoo vielä, että onko mun kaveri, voiko se olla, eli mun naapuri. Mut joo, nähdään kohta. Tulikin jo siis 17.00 äsken, mut joo, nähdään kohta. Myös mun koululla. Mut sitten, no, mun kaverit siis justiinsa oli lähteä sieltä, kun mä katsoin sen kanavalta, että ne on siellä. Niin ne oli just lähteä sieltä. Niin, siis mä kerkisin olemaan niinku niitten kanssa. Joo, hetken, kun meidän koulussa vai eri liuku. Niin me oltiin siinä. Me kerkittiin varmaan laskea 3 laskua ja sitten niinku ne lähtikin niinku. Niin en mä sit niinku uskalla. En mä halunnut jäädä sinne, kun ei siellä enää ollut ketään. Niin nyt mä pyöräilen tässä kotia. Ja sen joo nähdään. Mä tulin siis äsken kotiin ja nyt mä käyn kyllä mun naapuria, koska mulla ei ollut oikeastaan mitään oikeastaan tekemistä. Koska kukaan ei voinut olla. Niin nyt mä käyn kysyä mun kaveria, että voit se olla. Se asuu siis mun naapurissa. Mä menen sen yli. Mä oon niitten pihassa. Joten tässä on tällainen hieno suora. Tästä mä kävelen vieläkin. Ja nyt mä oon mun naapurin pihassa. Eli joo, nähdään kohta. Se ei voinut olla. Mä voin keksiä mulle jotain tekemistä. Joo. Ei mun nyt oikeesti mitään tekemistä. Mä oon silleen ehkä niinku käynyt pyytää sitä tänään 2 kertaa. Se voi olla. Niin. Joo, niin ei oo kyllä nyt mitään tekemistä. Joo, mä en nyt siis yhtään tiedä, mitä mä teen. Mä en oo yhtään varmaan mennä, että mun kaverit tuli nää sen tanssitreenit. Joten mä soitan sille, että onko se tullut sieltä. Ja joo, nähdään sit. Sori, mä en oo oikeesti kuvannut. Me mentiin mun äitin kanssa käymässä Rustassa ja Minimanis. Mä sain yhtiä karkkeja, mitä mä oon halunnut. Ja nyt mä lähdin pyörällä mun kaverin kanssa koululle siihen vajeriliukuun. Nyt se asuu tuolla. Ihan kohta. Sen kaukenen kanssa mä menin kouluunkin. Ja joo, kello on tällä hetkellä 19.55. Ja joo, mä oon 10 aamulla, niin sen takia nähdään kohta. Siis koululla mun kaverin kanssa, Ellen kanssa. Ja tässä on meidän vajeriliuku. No, tän koulun. Ja mun äiti tulee katsoa, kun me lasketaan täällä. Nyt me mennään 2 päällä. Ja joo, nähdään kohta. Äiti kävi tässä, mulla on vähän takkuiset nyt hiukset tässä jotain mobiilioita. Niin, äiti kävi tässä, katso kun me laskettiin. Ja se laski, mä annan vaan sille äkkiä vauhdit. Nyt mennään 2 päällä. Ottakaa täällä aika huono näkymä. Mutta apua. Tuonne me lasketaan, eka Ellen.
hyppää tähän. Mä en tiedä. Tai miksi tää. Joten heippa. Nähdään kamera kohta. Moi! Nyt mä hypään. Joo, Ellen kävelee tuolla tänne. Joo, oliko upea lasku varmaan. Nyt Ellen kuvaa, kun me menen mahalla. Me nyt lähdetään täältä, koska kello on 20:39 illalla. Joo, mun äiti oli sanonut, että me pitää lähteä. Ja joo, oli nyt sieltä. Ja joo, mä voin näyttää Tokmannin ostokset. Ja siis Minimanin. Ja me ostettiin muitakin leivoksia, jotka on mahdottomia. Tokma Evan Rustasta nämä pastillit. Sitten nämä 3 ja tää. Sitten Minimonista nää. Sitten tällainen meikki. Tällainen. Tämä. Sitten muita sellaisia, mutta joo, mikä niin sanoa, mä ostin karkkia, mutta vaan yhteyttä. Mä oon halunnut näitä karkkeja tosi pitkään aikaa, mutta mä en oo siis ostanut siitä, tai meillä on ostettu. Siis kattokaa näitä Pups pääkalloja. Just näitä, ne on niin hyviä. Ne on niin hyviä. Ja nyt mä tulin suihkusta. Nyt laitan yökkärit. Mulla on nyt täällä hiusjuttu. Mulla on ripsari niin mulla on nyt nää vähän likaset. Joten nyt testataan näitä. Tää ei oo mikään mainos siis, mutta testataan näitä. Näitä on täällä 40 kappaletta ja nyt mä testaan nyt näillä. Mä jouduin siis käyttämään vaan yhden tällaisen. Nämä on tosi hyviä. Sitten mä annan näille 5. Eli siis jatkoon. Ja siis täällä on sydänjuttu, mihin laitan toi. Sitten voi laittaa puuta. Tässä oli mun maide. Kiitos kun katsoit. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Kiitos kun katsoit. Tilaa kanavaa ja like videosta. Heippa! Joo, sori tästä. Ja siis tää tuli tähän vahingossa. Mä en siis tiedä, onko tää nyt jollain hidastuksella. Joten kiitos kun katsoitte videon ja laittakaa peukut pystyyn tällä videolla. Ja tässä kohtaa voi lopettaa tämän katsomisen, koska tää on mun mielestä vaan hidastuksella. Jotenkin. Ja joo, kiitos kun katsoit videon. Moikka! Kilpaillaan sisään pieni ryhmätunti. Minun saadaan sitten tiedä mitä me ollaan, mutta mä otan tällaisen. Nyt se pöydällä 2. Mä otan tän 1. Ja laitan sen tän 3.